Ota mukava harjoitusasento. Sellainen, joka on sinulle lempeä ja hyvä. Sellainen, joka tänään tuntuu sinulle sopivalta. Se voi olla istuen tai vaikkapa selinmakuulla. Voit antaa käsiesi levätä sylissäsi tai aivan rentona vierelläsi. Anna silmiesi sulkeutua, jos se tuntuu hyvältä. Voit myös pitää silmiä hieman raollaan, jos se tuntuu luonnollisemmalta. Salli itsesi olla täysin läsnä tässä hetkessä. Hengitä muutama hengitys rauhallisesti sisään ja ulos. Kukaan ei tarvitse sinua nyt. Olet vain tässä. Anna kehosi rentoutua jokaisella uloshengityksellä. Miltä kehossa tuntuu tänään? Tämä hetki on vain sinua varten, joten salli itsesi olla täysin läsnä tässä hetkessä. Anna sitten hengityksen ottaa sen luonnollinen rytmi ja tuo huomiosi hengitykseesi. Keskity hengitykseen ja anna sen virrata luonnollisesti. Voit valita, seuraatko hengitystäsi vatsasi, rintakehäsi vai nenäsi alueella. Tunnustele vain kehosi liikettä ja hengityksen rytmiä ilman tarvetta muuttaa sitä millään tavalla. Anna hengityksen olla ankkurina, joka pitää sinut tässä hetkessä. Kun olet tämän pienen hetken seurannut hengitystäsi, siirrä sitten huomiosi ympärilläsi olevan ääniin. Tarkkaile lempeästi ääniä ympärilläsi ilman arvostelua. Mistä äänet alkavat ja mihin ne päättyvät? Saatat myös huomata hiljaisuuden äänten välissä. Anna tämän hetken olla täynnä uteliaisuutta ja hyväksyntää. Palaa sitten takaisin hengitykseen. Tunnustele koko kehosi hengittämistä. Jos huomaat mielen vaeltavan, ole lempeä ja ystävällinen itsellesi. Vain nimeä ajatukset mielessäsi ja tuo sitten huomiosi lempeästi takaisin hengitykseen. Voit jatkaa harjoitusta hetken hiljaisuudessa. Seuraten hengitystäsi omassa rauhallisessa tahdissasi.
kun olet valmis palaamaan takaisin, tunnustele kehoasi ja ympäristöäsi. Avaa silmäsi hitaasti ja kiitä itseäsi tästä hetkestä, jonka annoit itsellesi tänään. Muista, että voit aina palata tähän harjoitukseen, kun tarvitset hetken rauhaa ja läsnäoloa elämääsi.